siihen kotoutetaan, ja tehdään nyt suurista työtä. Onko tämä teidän paikallaan? Tai luovan
tyyppejä, jotka taiteen kuluttajia, taiteen katsojia, taiteen ihailijoita, faneja. Taitaa olla paljon hyvää porukkaa ja etenkin ne ei ole tässä kätöä, niin kaikilla on luovuus tärkeää varmasti jossain muodossa. Ja, että, Stop!
Todellakin tämä
perustettiin nopeasti sen takia, että oli tämä kansainvälinen protestipäivä, ja ne oli kyselyä meille eri tahoilla, että miten konsikielisistä jotain, ja sitten ruvettiin pykäämään, ja ei vielä oikeastaan pari viikkoa sitten tiedetty, että tullaan jotain järjestämään, ja siihen nähden se ei täynnä todella hieno porukka täällä paikalla, ja hienoa, että on se aktivoitunut. Ja mutta pysääkin vielä sisään tulla heittämään mikrofoniin ja terveisiä. Ja sitten ruvetaan, jos ei niitä kohta tule enempää, niin ruvetaan varmaan opettelemaan, mutta varmasti se, että ihmiset, tästä me jaamme vedet, iso porukka ei sitä samaa paikkaa mahdollista, mihin käy menemään, mutta jos tosi porukasta haluaa lähteä jonnekin hieman epävarmoille, niin katsotaan. Hän istuu eduskuntatalon portaille. Kyllitään kohta. Mutta vielä voitte pari top-hakta tähän keittäin. Top-hakta! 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 Tossa on Henrik Pukki, siinä on varmaan, sinne voisi joku 50 ihmistä mahtuu sille. Joo, se on melkein tyhjä. Ja niillä, aamukrahvi, jossa minun päivänä välissä ajattelin
Ajattelin suoraan tuossa vieressä. Ja sinnekin saa kyllä jonkun verran porukkaa tulla. Ja tässä on koko päivän aikaa pyöriä kaupungilla näiden vihkoselia. Miettien kanssa vähän pienemmissä ryhmissä, mutta jos ei näkyy, että täällä on Jeesus vaan puheenvuoro, mutta teidän vielä on kaikille.